Tapani mukaan unohdan, Tapani kansan mukaan unohdan, että tota, mikä podcastin numero on. Arvioisin lonkalta heittääkseni 55. Tota, kato, heti joku yrittää pyrkiä tänne, kun sanotaan, kun podcast alkaa. Kieske on tänäkin. Nyt tuli tuosta Tapani mukaan, niin tämä kun oli tämä kasteilmoitus, että lapsilla on annettu nimeksi Ensio Tapani Orava. Kuka antaa semmoisen nimen? En tiedä, Ensio Tapani, no joo. Paratrumin vokalisti antoi poikansa nimeksi Antti Kristian. Paratrum, hieno suomalainen yhtye. Kyllä, ei hieno. Tiedä. Asia. Podcast number 54, tai jotenkin sinne päin 54, ehkä 55, ei voi sanoa eikä tiedä, näette siitä varmasti kyllä. Tietysti. Siinähän se lukee niin, siinä katso, alla. Ei tarvitse kysellä, lukekaa sit itse. Niin. Kisat käytiin, SM-kilpailut vuosimalleja 2018, Kulttuuritalolla SKL teki komeet tota, palut juurilleen nousut siellä ihan omineen itsekseen. Pelipaikoille, missä on vuosikausia pidetty kilpailuja, karsintoja, erilaisia isompia fitness-tapahtumia, mitkä on yksittäisiä kisoja ollut, on ollut kaiken näköistä, niin tota, miltä nyt tuntuu? Siis Kulttuuritalohan on ensinnäkin niin kuin paikkana kyllä aivan helvetin niin kuin hyvin soveltuu tuollaisen kisan järjestämiseen. Se takatilat, lava, katsomo, jos mietitään tämmöisen, niin kuin, ajatellaan tavallaan tätä Suomea ja sitä niin kuin koko ja potentiaalia, mikä esimerkiksi tuollaisellakin tapahtumalla, kun noi SM nyt oli, niin oli musta just oikein kokoinen paikka. Ja se ei ollut ihan tupa loppuun myyty, mutta se ei paljosta jäänyt kiinni, mikä on selkeä merkki siitä, että ensi vuonna niin kuin jatketaan tällä hyväksi havaitulla linjalla, mutta se mikä on fiilis, se siis aivan siis älyttömän hyvä fiilis. Kuitenkin me tehtiin aika kova duuni ja silleen, miten se nyt sanoisi, tuossakin porukassa, niin vaikka tietysti esimerkiksi Sauli ja Matti, niin kun Suomen kehonrakennusliiton hallituksessa on pitkään ollut, niin siitä on aika kauan, kun Suomen kehonrakennusliitto on omillaan järjestänyt niin kuin kisoja. Ihan niin kuin, että se olisi itse tehty, että periaatteessa niin kuin, ja sitten tuossa oli kuitenkin, meitä oli monia uusia tyyppejä mukana hallituksesta tekemässä, niin kyllähän se oli niin kuin kaikille aivan helvetinmoinen työvoitto, että se meni, voi siis ihan niin kuin ilman mitenkään ylisanoja sanomatta, että se meni niin nappiin kuin se olisi voinut mennä. Kisat onnistu niin hyvin, mikään ei olisi voinut mun mielestä mennä enää paremmin, suoraan sanottuna. Että kaikki oli aivan täydellistä. Oltiin osattu varautua suurimpaan osaan kaikista pikku mahdollisista ylläreistä, mitä saattaa tulla. Mm-hmm. Ja siis totta kai siis se, niin kun, siis se suuri niin kun roolihan tässä on se, että kun meillä oli niin, kun, niin hieno määrä niitä kilpailijoita, porukkaa vähän tippui siinä sitten totta kai loppuvaiheessa pois. 69 oli alun perin niin kun ilmoittautunut kisaan, että siellä nyt ei ihan sen vertaa ollut. Se päälle 56. 50 jotain oli sitten loppujen lopuksi, mikä oli sitten se lopullinen määrä, mitä lavalle asti sitten asteli, koska siinä vielä pari taisi jättää niin kun ihan siinä siis aamun aikana vielä ilmoitti, että ei tulekaan. Että sieltä ihan lennosta ruksaatiin vielä muutamia nimi yli. Mutta et nimenomaan se, että ne kilpailijat mun mielestä teki sen kilpailun. Ja se yleisö, joka jotenkin heti alusta asti tuntui niin kuin elävän siinä hommassa niin kuin tosi vahvasti mukana. Että jotenkin, tiedätkö, totta kai mua niin kuin jännitti aivan vitusti, kun mä olin siinä lavan takana sen vähän ennen 11. Ja mä olin niin kuin, mä en vittu katsoa sen saliin, että paljon siellä on porukkaa. Niin kuin, että kun no aamupäivä, että on aamusta, että ei välttämättä ole ihan täynnä ja näin, mutta että mä olin siinä jo aikaisemmin nähnyt sinne vähän valua, mutta mä viimeisen niin kuin sen 15-20 minuuttia mä en nähnyt sinne ollenkaan sinne yleisöön, että mitä siellä tapahtuu. Ja sitten kun mä kävelin sinne ja ikään kuin se homma pantiin sitten käyntiin ja heti niin kuin aisti sen, että miten se yleisö oli mukana ja jengi oli tullut sen niin kuin nauttimaan siitä showsta ja viihtymään ja kannustamaan niitä omia suosikkeja ja frendejä ja niin kuin kenestä ne dikkaa, niin olihan se, ei voisi mua niin enempää pyytää. Siellä on paljon tullut kehuja sun juontotaidoista, mutta olethan sä radiossa ollut ja podcast ja veivonen mikrofoni ei niinku ensimmäisenä mene tuonne kakkoseen, vaan se pysyy siinä naama edessä. Niin joo, siis paljon tullut palautetta siitä, että hyvin vedit tuota sen show. Kiitos. Ja itsekin olen saanut siitä ja otan sen niin hyvin nöyränä ja tyytyväisenä silleen vastaan, koska
semmoinen, minkä mä itse tuossa huomasin just tavallaan, että jouduin tietyllä tavalla vähän niin kuin jopa, vähän, miten se nyt sanoisi, vähän himmaamaan. Et koska toi on kuitenkin sen tilaisuus, missä ehkä mä en voi ihan lähteä sen tyyppisen läppään, mitä mä helposti heitän jossain erilaisessa tilanteessa, jos ajatellaan se, että minkälainen mä olin radiossa tai minkälaista juttua mä heitän podcasteissa tai tämmöistä, niin mä en kuitenkaan halunnut ikään kuin viedä sitä showta niin kuin liikaa itseen ja ruveta tekemään itsestäni mitään numeroa siellä, vaan nimenomaan, että ne kilpailijathan on se show. Ja se juontaja on se, joka ikään kuin tuo sen, ne kilpailijat siihen esille. Mutta mä luulen, että varmasti mitä niin kuin monet onkin sanonut, että se, että kun juontaja on ikään kuin myöskin niin kuin lajin fani ja sillä tavalla niin kuin perehtynyt siihen, että se niin kuin väkisinkin vaan näkyy siitä, vaikka siinä ei sen kummempia mitään niin kuin sisältöjä tuotettaisi, mutta se, vaan niin kuin, se on niin kuin aistittavissa siitä, ja mä uskon, että se varmaan on se, mikä sieltä tulee niin kuin esiin kyllä. Ja se on tärkeää, miten sä hoidit ne välispiikit siellä ja hiljaiset kohdat ja muut, että eihän se tarvitse äänessä koko ajan olla, että mikään karaoke-kilpailu. Ei. Se, että ne vedetään säntillisten artikuloiden läpit ja kisat, niin se meni mun mielestä loistavasti, ja palaute on ollut semmoista. Miten palaute on ollut kilpailijoilta yleensä järjestelyistä? Takahuone, puntari, aikataulut, mitä kilpailijat sanoivat tästä? Kilpailijat on tullut oikeastaan pelkkää positiivista, just siitä, että kuinka hyvin ne aikataulu piti kilpailun aikana, siitä, että miten hyvin se takahuone homma oli organisoitu, siitä, että miten ikään kuin sarjat, kuinka tehokkaasti ja hyvin ajoin sarjat kuulutettiin sinne, ja yleensäkin siis semmoinen niin kuin rentous. Sama itse asiassa niin kuin vähän hyppää, mutta myöskin tuomarit puhu tästä, että kuinka nyt ensimmäistä kertaa moneen vuoteen oli tosi mukavaa ja rentoa tehdä sitä tuomarihommaa. Niin totta kai se välittyy myöskin niihin takahuonetuomareiden tekemiseen, jotka paimentaa sitä kilpailijaporukkaa sieltä. Ja kilpailijat puhuu just siitä, että kuinka hyvä siellä oli sellainen yhteishenki, että kaikki oli jotenkin niin kuin, siellä oli autettu kaveri ja oli tsempattu, ei ollut mitään semmoista kyräilyä tai salailua tai mitään semmoista, vaan kaikki oli jotenkin ollut tosi silleen vahvasti yhtenäisenä porukkana. Semmoinen niin kuin jännä semmoinen, että kaikki oli samalla asialla. Niin se palaute oli hienoa. Ja muutenkin siis siitä tietysti, totta kai kaikki kilpailijat on hirveästi tykännyt siitä, että sitä lava-aikaa tuli tietysti nyt enemmän kuin varmaan koskaan aikaisemmin jokaiselle. Mukaan lukematta tietysti tätä alle 90 eliminaatio, joka on tietysti raaka peli, että sieltä sitten kolme kaveria sai sen muutaman minuuttinsa ja tää siitä, mutta kaikki muut sai aikaa tosi hyvin. Et siitä on niin kuin kilpailuja tullut pelkkää positiivista palautetta, ja kun taas sitten ehkä just niin kuin yleisön puolelta ehkä vähän siihen näihin yksilöesittelyihin on tullut, se on ehkä ollut sellainen ainoa kohta, mistä on tullut vähän semmoista, siihen kaivattaisiin vähän nopeutusta, ja on samaa mieltä. Joo, se on helppo tehdä, mutta jos saat yhtään nyt enemmän internettiä tämän asian tiimoilta katsonut ja palstuja ja muita, niin tämä on hämmentävän positiivista, mitä tästä on ollut tosi vähän odotettua, semmoista negaa. Ja mä yllätyin tosi paljon siitä, että, tai en yllättynyt siitä, että sit tulisi positiivista, vaan siitä, että siitä ei ole valitettu, vaikka aina ihmiset tuppaa vähän valittamaan, niin tämä meni niin hyvin putkeen, että harvoin käy niin, että ei kitisty hinnoista, ei kitisty messuista, ei kitisty juuri tasosta, eikä aikataulusta, eikä mistään, vaan siis se meni sillä tavalla, että ihmiset, en tiedä, antako ne tämän kerran, että me nyt saa mennä. Ensi kerralla siitä tulee. Niin, mutta ensi kerralla on näytöpaikka. Oikeasti tämä meni vähän tämmöisenä. Antako se mennä vähän sillä tavalla, että okei, tämä voi mennä vähän munilleen, mutta kun se meni ihan putkeen, niin se palaute on ollut myös hämmästyttävän positiivista. Ihmiset on tykännyt paljon, ja siitä mä yllätyin itse. Ja olin tosi tyytyväinen, että se kilpailut, jotka on meillä pääkisa Suomessa nyt niin kehorakennuksella, niin herätti enemmän positiivista kuin negatiivista. Joo, ja siis jos sä oot kattonut Expon kritisointia, niin se on, ja se on ollut vuosia. Ja siis niin kuin yleensäkin niin kuin nyt tässä nyt kaiken muunkin kritisointia, mitä tässä nyt on muutenkin kuin lähiaikoina tapahtunut ja tapahtumassa, niin se on aika raakaa se teksti, vaikka tavallaan osittain tietysti ihan aiheellistakin, mutta kyllä mä siitä niin kuin jossain määrin joo, mä oon tavallaan tietysti, että aina kun tulee hyvää palautetta, niin se on tietysti yllätys, koska mun lähtökohta on se, että mä niinku aina odotan, että kukaan ei varmaankaan tykkää, niin silloin kaikki niinku plussaa, niinku positiivinen, kaikki positiivinen palata niinku plussaa. Kyllä. Mutta että mitä tietysti niinku aina ajattelisi, että
ennakkoon, tietysti kun siellä esimerkiksi meillä ei ollut hirveän paljon niin sanotut niin nimimiehiä. Siellä oli Jaukkuri, Kotipohja ja no okei, tietysti Backlund, Pikkala, tämmöisiä, mutta et siinä, et meillä ei ollut ehkä se, niin paljon semmoisia niin nimekkäitä kilpailijoita kuin aikaisempina vuosina, jolloin vähän oli joistain, jossakin yhteydessä vähän ennakkoon aistettavissa semmoista, että minkälainen se taso tulee olemaan. Mutta tasohan oli hyvä. Siis mä olin niin kuin itse yllättynyt siitä, että kuinka hyvä taso oli. Joo, ja mistä... Niin kuin puhutaan niin esimerkiksi kaikista top kolmosista. Joo, ja jos sanotaan näin, että 70 on ollut vuosia. Unholassa 70 sarjan ei riittänyt yksinkertaisesti kilpailijoita aikaisemmin. Nyt 70 tuli takaisin ja mulla oli pieni pelko siitä, että se tulisi olemaan NS Classic bodybuilding-sarja, mutta 70 yllätti ja se oli helvetin kova taso. Niin siellä kuitenkin Kukkonen jäi viidenneksi. Vai neljänneksi? No, oliko se neljäs vai viides? Musta oli neljäs, koska Pulkkinen oli viides. Joo, ja todella kova taso 70. Se tulee olemaan nyt, kun 70 on niin väliinputoja sarja sillä, että yleensä ne kasvaa yli siitä tai sitten ne on niin pieni, että ne ei lajiin edes lähde. Niin 70 on vähän semmoinen höntsäsarja, mutta nyt se näytti, että se on hyvin voimissaan ja siellä Olanderit ja kumppanit, jotka on ollut siinä jyrännyt siinä sarjassa, niin jatkossa mä veikkaan, että sen tulee 10 kilpailijaa ensi vuonna. Mä veikkaan näin, koska olihan meillä nytkin 8 vai 9 oli niin kuin ilmoittautuneita, joista sitten yksi ainakin on ilmoitti etukäteen jäävänsä pois ja pari sitten ihan viime metreillä, että kuitenkin 6 oli kuitenkin. Että kyllä se kiinnostus sinne on siihenkin sarjaan. Ja mä veikkaan myöskin, että tuossa tavallaan kaikessa tässä niin kuin palautteessa on, mä uskon, että aika monet ei odottanut oikein yhtään mitään. Ei, ja nyt pitää sanoa kaikille ihmisille tästä kehorakennuksen pääpointti. Se kilpailupäivä ainoa, mikä merkitsee. Eli nyt monet lähti siihen lankaan, että näyttääpä vajaalta kaikki. Ne onpa 5 viikkoa vajaita. Yllättävän, kun kehorakennus on 24 tuntia, on tärkeimmät siinä kilpailun ympärillä. Se on se, milloin se kunto rakennetaan. Tai tuhotaan jossain niin, tapauksessa. Siinä tehdään isoimmat muutokset ja isoimmat myös munimiset silloin, niin siellä oli jengi paljon kovemmassa kunnossa, mitä olisi olettanut, jos olisi Instagram-kuvien ja muiden perusteella alkanut tekemään sijoituksia, niin siellä oli jopa 70 pari, jotka näytti, että eihän se et niinku ole lihaa yhtään, että miten toi on niinku laiha läskityyli, mutta ei. Hyvin pakattu sinne ne paineet, hyvin oli tankattu lihakset. Ja näytti ihan oikeasti kehorakentajalta. Se pitää aina muistaa podauksessa se, kilpailupäivä merkitsee, ei se miten kova sä oot tanktopissa ennen tai miten löysä sä oot viikkoa ennen. Joku Heinosen Tommi voi näyttää naamalta ja laihalta läskiltä, tai siis fatfaceiltä ennen kilpailua, mutta se on aina helvetin kovassa kunnossa kuitenkin lavalla. Eli se ulkoinen hapitus ennen kisoja ei välttämättä, nyt se ehkä vähän meni monella sen. Mä näin semmoisen niin kuin yleisilmeen keskustelussa, että tulee vajaita lavalle. Ja se ei pitänyt paikkaansa, koska se kilpailupäivä on sitten kuitenkin, milloin kaikki viritetään sinne. Ja aika monella on hyvät valmentajat taustalla. Ja niin kuin tässäkin se nähtiin, että sitten kuitenkin ihan kivasti sitä porukkaa, siellä oli kuitenkin yli 1000 ihmistä katsomassa. Tuli jo 1000 ihmistä, näki sen vaivan ja osti sen lipun. Vaikkakin tilanne on se, että varmasti monet jäi himaan ihan sen takia, että no katsotaan nyt, miten tämä menee. Katsotaan nyt sitten, että katsotaan kuvista ja katsotaan vähän, että mitä jengi puhuu, ja varmasti mä veikkaan, että ensi vuonna siellä on vielä vähän enemmän porukkaa. Mutta siis se, että en mä siis silleen ole kuitenkaan niin kuin yllättynyt, siis tietyllä tavalla, niin kuin, että mä en ole yllättynyt, että se palaute on hyvää, koska jos mulla itsellä jää sen fiilis, että me tehtiin vitusti niin kuin duunia, ja me tehtiin oikeita asioita koko ajan. Totta kai meillä oli vaikeuksia, meillä oli haasteita, meillä oli todella vittumaisia ylläreitä tuli matkan varrella. Sellaisia juttuja, joihin tietenkään me ei oltu varauduttu, koska meillä on tämän tason, tämän koko luokan juttuja oikein kukaan tässä mittakaavassa ja tässä kontekstissa ollut tekemässä. Ja sitten myöskin niinku meistä riippumattomia juttuja. Mutta kaikki me ikään kuin niinku handlattiin ja väisteltiin ja koko ajan niinku mentiin eteen ja ylöspäin. Niin silleen mä tiesin, että meillä oli helvetin onnistunut paketti. Ja se, että sit jos jossain jonkun mielestä on paskaa, niin se ei tavallaan niin kosketa mua. Se ei niin kuin, koska se, joka sanoi, että se oli paskaa, niin se ei joko ollut sillä paikalla, tai se on päättänyt, että se on paskaa jo, tiedätkö, vuosi sitten. Et sellaisiin ihmisiin ei ikinä voi vaikuttaa, jos sellaisia. Mutta eihän sellaisiakaan ei ollut. Ja se on ollut. Siis se on kyllä ollut yllättävää. Mutta just se, että mä olin niin tietyllä tavalla tyytyväinen ja varma siitä, mitä me tehtiin,
että ei mikään negatiivinen palaute, ei se niinku tässä kohtaa enää niinku hipasisi mua oikeastaan millään tavalla. Hyvä ottaa huomioon tuo, että semmoinen, että tämä oli aika varman päälle vedetty setti. Kyllä. Ilman semmoista, että nyt lähdetään rakentamaan pilvilinnaa, tehdään maailman hienoja showja ja otetaan sitä, että paketti oli aika tiivis, simppeli ja aikaa oli se 7 tuntia. Hyvä aika kilpailla, hyvä aika katsoa, sopiva lyhyt semmoinen paketti, tiivis paketti, mutta se koko kupletin juoni oli kovin varman päälle. Oli. Eli tässä, jos tässä ei voi mennä mikään ihan täysin vituiksi. Just näin. Ja tavallaan se, että kun me mietitään, että mitä me halutaan, niin kuin mitä me haluttiin. Me haluttiin kehon rakennusta. Me haluttiin tehdä kehon rakennuksen Suomen mestaruuskilpailu. Ei me haluttu tehdä mitään messuja. Okei, totta kai ne messut kuuluu siihen. Ei me haluttu tehdä mitään helvettiä koko kansan, tiedätkö, niin kuin terveys- ja hyvinvointitapahtumaa. Fuck that shit. Me haluttiin tehdä kehon rakennuksen Suomen mestaruuskilpailu. Ja sitä sä et enää kovin monella niin kuin tavalla voi tehdä. Ja mun mielestä se tapa, millä me tehtiin, se oli kyllä pieniä, pikku säätöjä vaille valmis, niin aika hyvä. Niin, ja sitten kun tuon paketin kattoo nyt jälkeenpäin, niin tossa on se pohja, minkä päälle pistetään vähän paukkuja lisää, jolloin siitä tulee sitten, aina pitäisi vähän hienommaksi vetää, mutta ei tavoite ole tehdä hienommat kilpailut, vaan tehokkaammin paremmat tasoiset kilpailut. Joo, mutta siellä on paljon juttuja, mitä täältä pohjalta pystytään parantamaan, tekemään hienommin, tehokkaammin ja entistä enemmän yleisöä ja kilpailuita palvelemammin. Ilman, että se syö sitä sen jutun, sitä perusolemusta, niin. Eli sitä, että se on kehonrakennuskilpailu, missä esitellään lihaksikkaita fysiikoita lavalla, tuomarit arvostelee, yleisö arvostelee ja kilpailija niin kuin näyttää sen duuninsa. Se on se ydin. Ja se, miten me tehdään sen vielä pikkusen virtaviivaisemmaksi, miten me saadaan kaikki se niin kuin taustahomma, kaikki pyörimään. Esimerkiksi nythän me havaittiin erittäin hyvin toimivaksi tämä tämmöinen, että se taustaskriinihomma. Ja varmasti ensi vuonna me voidaan hyödyntää sitä enemmän. Kyllä niin, se nyt se meni varmaan päälle, kuten sanoin. Nimenomaan. Niin. Ja just se tavallaan, niin kuin, totta kai, niin kuin, ja tästähän niin kuin, tosi monissa jutuissa koko tähän kisaan liittyen hän kuuluu niin kuin sulle myöskin ihan helvetin iso kiitos. Äijä duunasi sen musalistan, tämän screenin, nämä grafiikkahommat, ne oli sun käsialaa, kaikki tämä niin kuin, jo ennakkonäkyvyys, mitä me ollaan saatu pakkotoistolla, kuvat, mitä sä otit sinne, siis niin kuin, että myöskin se on pelannut tässä niin kuin helvetin isoa roolia. Ja pakkotoisto on niin kuin liitolle ollut todella niin kuin tärkeä apu- ja yhteistyökumppani. Mutta mikä tietysti on selvää, siis niin kuin, että mä oon niin kuin aina ihmetellyt sitä, että minkä ihmeen takia jotkut muut tahot on ikään kuin suhtautunut siihen, mitä sä teet ja se, mitä sä tarjoat. Ja se tavallaan foorumi, se näkyvyys, se kanava, se kuvat, kaikki sen jälkipromo. Et miksi tällaisen hienon asian päälle syljetään, jos joku ihminen tekee periaatteessa niin kuin rakkaudesta tähän lajiin? Niin, miksi se päälle syljetään? Ja se on tavallaan ehkä just se, että sen takia niin kuin mekin haluttiin liitto lähteä heti niin kuin olla suhun yhteydessä ja tehdä tätä niin kuin sun kanssa, koska mekin tehdään tätä siitä niin kuin rakkaudesta siihen lajiin. Mähän taisin laittaa, kun se julkistus tuli, että SK lähti ominen pismeä Matille. Ja kelle mä laitoin välittömästi viestiä, että vaikka tuossa tukea saata 10% liiton toimintaa. Ja kaikki, mitä tulee materiaalia, on ilmasta. Ja tässä tapauksessa ei ole ihmistä takana, joka ajattelee, että se on häneltä pois. Niin. Just näin. Silloin se ongelma on pois, että silloin pystyy yhteistyö toimimaan hyvin. Ja niin kuin se toimii, on nähty jälkeenpäin. Se on vaan hedelmällistä katsojan ja kilpailijan kannalta, että se yhteistyö toimii myös median puolella hyvin. Kun semmoinen, että tehdään kaikki mahdollisimman vaikeasti, niin sitten siinä se fiilis siitä, niin tästä ensi vuodeksi niin jää vaan ihan helvetisti lisää ideoita, vaan mitä voidaan tehdä vielä paremmin ja vähän tehokkaammin kaikki nämä asiat, niin sitten tämä mediapuoli varmasti tulee vielä hienompi ensi vuonna ja parempi ja tehokkaampi. Se, että sitten kilpailijat, niin uskon, että suuri osa kilpailijoista, jotka ei vielä ole lavalla, näki, että nyt on pääkisa, mikä mäkin haluan käydä. Just näin. Tämä oli semmoinen käyntikortti vähän näille, että legitti kisa todella kovalla kisaajamäärällä tulee ensi vuonna uudestaan ja pari uutta kovaa nimeä, Perkky ja Loima tuli heti sieltä, jota ei hirveästi sillä ei ole
ollut niin kuin nosteessa. Pari on viime vuonna ollut kuitenkin antanut vähän varoituksia. Kuitenkin on mutta että nyt näytti oikeasti vitun kovaa kuntoa. Joo, ja Loima on tosi potentiaalinen jätkä 90, että vielä varaa 90 varmaan on kehittyäkin hurjasti. Kasvun varaa siellä joo, paljon. Ja kireyttä vielä pystyy parantamaan. Niin siellä on pari kovaa nimeä, jotka varmasti ensi vuonna tulee uudestaan. Ja he on sitten ennakkosuosikkeja. Saati sitten, että mitä Ranskasarja näyttää ensi vuonna, kun siellä on Kohoset ja kumppanit, jotka kaikki nukkuu tänä vuonna. Mitä siellä on ensi vuonna, kun nämä jääpät lähtee, että mäkin lähden nytte. Että siihen tuli sinne, voi tulla jaukkurit takaisin, siellä voi olla Kohoset, on niin seisomassa vieressä. Olisipa hieno nähdä joku Halmo vielä ensi vuonna jo mukana. No, joo, Halmosta ei tiedä, että onko Halmolla enää mitään motivaatiota SM2-lautasta koti on kantanut. Niin, että onko siinä, mitä Halmon kanssa jutellut, niin saattaa olla, että ei enää... Vähän en tiedä kilpaileeko ollenkaan enää, että onko no mutta voisin uskoa, että jos jossain kilpailee, niin no kyllä mä veikkaisin, että kyllä se sieltä se kolmannen lautasen hakee, jos se sikseen kilpaile lähtee. Mutta siellä on siis, että lähteekö jaukkuri ensi vuonna, onko jaukkuri vielä amatööri silloin, ei voida tietää sitäkään. Mutta... Siitä ollaan viisaampi, että se kahden viikon päästä niin. Jo. No, vajaa pari viikkoa. Eli kovat, ja se kuitenkin se F1, mikä se on podauksessa raskas sarja, niin se voi hyvin. Ja toivon, että nyt... Kaikki nämä, jotka on ollut vuoden pari tässä pois, niin lähtee takaisin ja näyttää, että siellä tietenkin tuon suon sivun, kun saisi houkuteltua tänne, niin olisi kiva. Mä en sanoa jotain, mutta en sanokaan mitään. Mä en sano mitään. Ja se ei liittynyt mitenkään tähän äskeiseen nimeen. Markku kaivaa posehousut sieltä naftaliinista ja tulee tänne oikeisiin kisoihin. Joo. Ja kyllä mä luulen tuolla sitten, kun kuitenkin tässä on näitä, saas nähdä mitä joku Matiaskin vielä, Niemen poika. Eikö se aloita tiettiä nyt just kohta? Et tai kasvua, mutta kyllä se on taitaa tulla ensi vuonna. Mitä siellä on tulossa sitten ja näin, että kyllähän tässä. Ja just niin kuin on puhuttu aikaisemmin, koko tämä kansainvälinen sirkuittikin nyt tietyllä tavalla niin kuin ruokkii sitten myöskin sitä jengin kilpailuviettiä, että kun sulla oikeasti on mahdollisuus vetää ne muutamat kisat, niin kuin... suht niin kuin lyhyen aikaan. Esimerkiksi nytkin niin kuin, jaukkurillakin oli tähtäimessä nimenomaan se, että se pääsee sinne Englantiin amateur-olympiaan. Ja sitten se kävi siinä heti niin kuin meidän kisan jälkeen siellä sen PCA-kisan ja näin. Niin kuin, että siihen saa niin kuin muutaman kisan siihen samaan diettiin. No. Se on mun mielestä... Niin kuin, syksyhän on otollista aikaa kilpailla yleensä. On. Ja olihan tässä esimerkiksi nythän itse asiassa just eilen, kun tätä nauhoitamme maanantaina, niin oli Italiassa myöskin tämä amatöörolympia, missä kävi tämä Laajoki, alle 90 kolmonen. Se voitti siihen jonkun. Se voitti, mutta se oli ainut osallistuja. Joo. Mutta tietysti sillähän taas ei voi mitään, no jos ei kukaan muu tule. Mutta se oli siis tämmöinen juniorinoviisi sarja, missä... ihme on hiljaista, juniorinoviisi on niin. Hiljainen sarja on kyllä semmoinen, että se noviisit jo niin on, mutta se juniorinoviisit, niin ne on harvassa, että harva lähtee kilpailemaan kovin aikaisin. Niin. Mutta tämä on nyt mielenkiintoinen tämä Englannin kilpailu, mihin lähtee nyt tämä... Kotipohjaperkkiö. Kotipohja, ei lähde, niin Perkkiöstä en tiedä lähteekö, mutta Kotipohja, niin. Pikkala ja Jaukkuri lähtee siis Liiton ja Loima sponssaamana. Loima ja toi, sanoppa nytten, Ketola Juha. Lähtee joo. Sitten myöskin, niin kuin, ja Perkkiökin oli jotain tästä kyseli, mutta en tiedä onko lähdössä. Mutta koska siellä on niin kuitenkin sitten, siellä on jaetaan kortteja, yhteensä 21 korttia, pro-korttia. Eli käytännössä, jos kehonrakennuksessa esimerkiksi, mihin nyt tietysti ainakin 4 näistä 5 on osallistumassa kehonrakennukseen, sä voitat oman sarjas, niin overallin top 3 saa kortin. Niin jo, periaatteessa, jos sä voitat oman sarjas, niin silloin sä oot jo aika vitun lähellä mihin sitä Pro-kortti. Mihin, onko se IFPP Pro-liigin kortti? Eli siis sä voit selkeämmässä seisomaan, siis ollut, jos kyllä. Sä voittasit, niin hiitin niin. Viereen. Niin. Että legitti Pro-kortti. Legitti Pro-kortti, ei mikään... miten me nyt johonkin näihin Elite Pro-kisoihin voitaisiin ketään laittaa, eihän ne ottaisi meitä eli sinne. IFPP Pro-kortti, no joo, nyt on siinä, on, okei, siellä on nyt sitten... Ja ajatellaan, siis mä itse asiassa katsonut, monta sarjaa siellä on, mutta jos ajatellaan, että kehonrakennuksessa nyt voisi olla siellä niin kuin ehkä sitten tuommoisessa kansainvälisessä kisassa, niin se 5-6 niin kuin ehkä pienimmästä raskaa, koska mä veikkaan, että siellä on varmaan myöskin... alle 100. Mutta vittusia on kova, se on Briteis. Se taso on ihan jäätävä. Se taso on varmasti vitun kova. Se on ihan mutta siis tarkoitan vaan sitä, että niin kun,
En mä väitä, etteikö sillä Pekalla olisi ihan täydet mahdollisuudet. Onko Pekka sinä hänet? Joo. Häh? Pekka lähtee sinne. Pekka lähtee. Etteikö Pekalla olisi niinku ihan täydet mahdollisuudet olla kasissa, jos se on kunnossa, no, jo, niin on, voittaa. Joo, siis niin. on. Pekalla on kaikki eväät siihen, mutta siis nyt puhutaan Brittein saarista. Totta kai, vitun kova taso. Sieltä on tullut ammattilaisia helvetisti. On, viime aikoina varsinkin. Joo, ja siellä on vanhoja ammattilaisia, kaikennäköisiä, jotka on lopettanut uransa jo. Britit on, ja jos siellä on noin paljon pro-kortteja jaos, niin vittu siellä on tunkua. Ja se on suomipoika, sit saa kyllä oikeasti olla kova seurassa, ja helvetisti sit jätkät sille tsemppiin. Koska jos sieltä minkäännäköistä mitalia kannatte, niin on aika vitun kova veto sitten. No. Mutta mieti se, että sä pääset overalliin. Niin sä oot overalli, sun ei tarvitsisi voittaa overallia. Sä oot overallin kakkonen tai kolmonen. Niin kuin kuusi varmaan menee sitten overalli. Niin, se on kortti käteen. Niin siinä vaiheessa, kun sä voitat sarjas, niin sehän alkaa olla, se on silloin tavallaan 50-50, on niin kuin todennäköisyydet. Että sä oot niin kuin... No siellä on nyt... No Ollihan nyt menee sinne dominikaaniseen kilpailemaan. Sekin ihan parin. Joo, se on sossa ja siihen. Siellä mä väitän, niin. Että siellä on taso, niin kuin puhuttiin aikaisemmin, että sielläkin on kyllä varmasti kyyti aika. Varmaan, se on, taitaa olla se Morellin järkkäämä vielä, on, että joo, se menee Olli sinne varmaan sen takia, että siellä on tutut tyypit sitten vielä. Mutta siellä siis, mä veikkaan, että Pekka ja Jaukkuri, niillä voi olla sauma hätytellä sitä. Mutta mä pelkään, että vittu se taso on kova, kun se on Briteissä. Ja se olisi, mutta kehonrakennuksessa mikään on siistimpää kuin hävitä vitun koville jätkille ja kilpailla niiden kanssa tasapuolisesti. Se ei ole hopea jo häviö kehonrakennuksessa, jos sä oot oikeasti vetänyt itse siellä sikahyvän kuntoon. Ja sä häviät simppelisti vaan paremmalle kilpailijalle. Siinä ei ole mitään vitun väärää. Se, että sä menet johonkin kisaan, missä on kaksi kilpailijaa, ja saat jonkun toisen liiton pro-kortin, on vähän hönö sillä, että se ei ole ehkä kilpailua käytännössä sillä. Mutta ihan hirveästi tsemppiä, ja se ei ole tosiaankaan, niin kuin Sihvosen, mikä nyt kilpailee tuossa elites, mutta se silloin todella vitun kovat jätkät vastasi sielläkin. Siellä on ihan kova. Mä oon sanonut Mikalle viimeksi, että ihan sama, jos sä sieltä vittu top 5 oot, niin oothan sen vitun kova jätkä. Hirveit mörköi siellä. Eli mä mielenkiinnolla odotan, että mitä Jaukkuri saa vastaan ja mitä Pekka saa vastaan Briteissä, koska... Kunhan vaan niin kuin molemmat saa pikkusen just sitä, niin kuin Pekka on vähän kireempi. No pikkasen kireyttää painetta siihen pystyy. Vähän lapeempi, paineisempi, niin... mutta kun malli on hyvä ja saa Mikans, kun vaan niin kuin saa sen tavallaan pystyy pitämään sen semmoisen vituraan rapeen luukin, ja että se maha ei vaan ole niinku liian täynnä, niin sanotusti. No joo, se silloin nyt parin vuoden projekti siinä, että se korsetti-idea oli hyvä, ja silloin tosi, ja Samin kanssa mutta se on parantunut tosta, kuitenkin, koska sitä massaa on tullut niin paljon, niin mun mielestä se ei silti niin kuin, mun mielestä siitä on tullut, mun mielestä se niin kuin on ollut vähän ehkä just tavallaan, niin, kuin, niin tässä ehkä tullaan tähän, että se mistä on ollut jotenkin hirveästi nyt niin kuin puhetta, että kisoista on ollut tosi paljon positiivista, ja oikeastaan pelkkää positiivista, mutta sitten just mä oon esimerkiksi pakkotoistolla nyt huomannut tästä, että siellä just tästä Samin nyt tästä, niin jotenkin, että se musta vyötärä on saanut vähän liikaa jotenkin huomioon. Mutta kyllä se, jos... ei se ollut tietenkään niin kuin, jos vetää Pekkaa ja Samia. Ei, mutta jos me otetaan niin kuin mittasuhteet, ja jos me katsotaan, että jos sillä sivuposet, mitkä silloin sillä kunnolla ja massalla paineisuudella häviää 4 pistettä, niin kyllä se joku vika silloin on, eli se on tullut turpaan etuposessa 2. Kyllä. Pikkalalta ottanut pataan niissä, kyllä. Ja se kertoo sen, että siellä on ongelma, joka on iso ongelma siinä vaiheessa, kun me kisataan marginaaleilla, kyllä. Eli Briteissä kovia vastaan, niin siellä ei varaa ottaa turpaan, eleveetensäkään edestä ja tupli edestä, ei ole varaa ottaa 2 kertaa turpaan. Sivuposerauksessa Sami on vaikea viedä. Rintaposeraus, mä en usko, että kukaan Briteissä pystyy päihittämään sitä, se on järkyttävän kova se rintapose, samoin ojentajaposeraus. Leveäselkä takaa, kyllä. Mutta ongelmat tulee radikaalisti esiin siinä, ja se on Samilla tiedossa, ja Samin kanssa, mitä itse juttelin sen kanssa, mä sanoin sille omat, että mitä sun pitäisi nyt tehdä, sä oot kyllä hänellä vähän samat, niin kuin samalla linjoilla tätä, pitäisi alkaa nyt näitä asioita justiin priorisoimaan, ja jalathan se on saanut kasvamaan. On. Ja se, mistä mä niinku oon tykännyt tavallaan niinku Jaukkurissa kuitenkin sitä, kun on nyt tässä niinku näiden eri kisojen aikana niinku seurannut ja tavallaan aikaisemminkin niinku jossain omissakin videoissa niinku tiettyjä juttuja niinku kritisoinut ja näin, niin mun mielestä Jaukkuri on sellainen hieno tavallaan semmoinen saatana suomalainen vitun työhevonen, joka
ei ole missään nimessä siunattu semmoisella, niin kuin, totta kai siis on geneettisesti lahjakas, kun on kokoinen ja näköinen, mutta verrattuna moniin muihin niin kuin huippubodareihin, niin on tiettyjä haasteita, on tiettyjä ongelmakohtia, ja tavallaan niihin on käyty niin kuin kiinni, ja niitä on niin kuin parannettu, ja tavallaan niitä haasteita on edelleen, mutta se koko ajan menee niin kuin oikeaan suuntaan. Ja kundin niin kuin semmoinen mindset ja tekeminen on mun mielestä aivan vitun hieno. Ja silleen mä niin kuin arvostan niin kuin just sitä niin kuin jaukkurin meininkiä, että se on saatana työtä. Ja totta kai, eihän niin kuin työstä tietenkään niin kuin se on lavalla palkita, mutta se semmoinen, niin kuin, miten sä, niin kuin, totta kai jokainenhan meistä niin kuin arvostaa niin kuin enemmän tämmöisiä John Meadowsia tai tämmöisiä, jotka niin kuin grindaa ja grindaa, vaikka ne ei ikinä pärjääkään, kuin sitten tämmöisiä niin kuin Phil Heathejä, jotka toki grindaa nekin, mutta onhan ne niin kuin tietyllä tavalla saanut vähän erilaisen niin kuin lahjattomat treenat. Niin, nimenomaan, että ne on saanut pikkusen erilaiset lottonumerot syntymässä. Eikä se ole niin kuin pois niiden saavutuksilta. Mutta se on semmoinen jonkunlainen niin kuin samaistumispinta ja semmoinen, miten sä niin kuin katot sitä ihmistä ja miten sä niin kuin toivot sille hyvää. No, Sami on jaukkuurion sikäli. Se on vähän niin kuin iso Tommi Heinonen tuommoiselta. Niin mä oon puhunut paljon lihastyypistä semmoisesta. Esimerkiksi niin kuin isolla ammattilaisilla on joku käsittämätön kyky varastoida nestettä lihaksiin. Ja osa ammattilaisista ne turpoo vaan, kun ne poseeraa. Jaukkuri ja Tommi Heinonen sikäli samaa, ne on kivisiä, paineisia, mutta niillä on tietyt ongelmat. Raajat ei ole hirveän isot kummallakaan, ja ne ei kasva poseeratessa, mutta ne näyttää järkyttävän kovalta, kun ne on lainapis, vaan on. Eli se jaukkurin massa on hämmentävä, kun sä et osaa oikein sanoa, missä se on se, miksi se näyttää niin kolossimaiselta. Mutta saman tien, kun se lineuppi kävelee siihen, niin se on massi, niin se on massiivisen kokoinen, mutta sä et osaa, sit kun sä katsot sitä, niin no ei noi kädekään ole mikään hirveän isot, eikä toi selkäkään periaatteessa. Se on rakenteellisesti semmoinen vähän Flex Lewis-mainen selkä, mutta se ei näytä niin kuin, se jostain syystä se massa on, niin kuin, että missä toi massa tuossa jatkossa, kun se näyttää noin massiivista, mä en saa sanoa mitään, mikä siinä on massiivista. Ja sen takia ehkä just pikkala pääse niissä tietyissä poseissa oikeasti antamaan vähän niin kuin pikkusen, vähän niin kuin, että siinä oli jo semmoista, että se ei ollut mikään ihan läpihuutojuttu. Pikkalalla on pikkasen pienemmät nivelet, sen takia se näytti, mutta sitten taas Pikkala oli, se oli elämänsä kunnossa varmasti. Oli. Ja mä en muista, mitä se nuorempana oli, mutta nyt tossa iässä tossa kunnossa oli ihan vitulliset respektit, että veti toi, että se iho kiristyi hyvin kaikki, mutta kyllä kuule Dwarfas jaukkuri silti. Kyllä. Se oli niin kamala se, ja siinähän monet kysyivät, miksi Pikkala ei voittanut, no, kun se oli niin massiivinen jaukkuri vieressä. Ja kun jaukkurin kädet ei ole isommat, eikä sen on se olkapäät isommat, mutta se yleismassa, mikä se on ne vitun habitus, mikä sieltä vaan niin kuin sarvikuonomainen semmoinen massa, jota ei osaa määritellä, että missä kohtaa siinä, miksi se on noin. Se on vaan yksinkertaisesti, mä oon 103,6 kiloa lavalla tai puntarilla ja varmasti 110 lavalla, niin onhan se aika paksu jätkä sillä lailla. Mutta nyt kun sinne tulee oikeasti tosi kovia isoja jätkiä viereen, niin nähdään jaukkurin pahimmat huonot puolet nyt, ja Sami oppii varmasti tuosta Britin kilpailusta paljon, mutta sivupoiset mä sanoin, että se ei vittu niitä häviä siellä. Ja mä luulen nyt, että se on niinku just hyvä kokemus ja päästä nähdä sinne ulkomaille, vertaa sitä tasoa sit niinku oikein kunnolla, ja nyt kun se tavallaan se noi, on niinku, niin sanottu, että se homma on auki, että sinne voi mennä silloin kun haluaa, niin mun mielestä se tarjoaa vaan helvetisti mahdollisuuksia, just niin kuin Samin kaltaisellekin, jolla sitä tahtotilaa niin kuin on. Ja siis sehän niin kuin mitä oli kans yksi tavallaan juttu, mitä etukäteen tuossa oli hirveästi, tuli aika paljon kaikenlaista niin kuin palautetta ja sanomista, oli tämä naisten kehonrakennuksen paluu, comeback. Ja mun mielestä oli oikein onnistunut. Se oli oikein. Meillä oli 4 kilpailijaa, itse asiassa 5, kun oli listassa, josta yksi sitten jäi pois. Mutta 4, ja mä väittäisin, että noin, niin kun ajatellaan semmoista, sanotaanko niin kun siitä, että kilpailija, että kuinka iso prosentti kilpailijoista oli kunnossa, niin naiset oli eniten kunnossa. Joo, oli kaikki se kunnossa, enemmän tai vähemmän. Joo, siellä kritisoitiin paljon, että miksei Päivi Kaarto voittanut, mutta kehorakennus on kehorakennusta. Ei sitä kukaan iso ja kirein. Kehorakennus mielessä, se Andini
ja sitten se, tota, se Nasu. Nasu, joo. No, niin, tota, Nasu, eikö se ole puolustus? Nasu on hänen lempinimensä kyllä, mutta joo, Nasuksi se sanotaan kyllä. Niin, tota, oli vaan yksinkertaisesti kehonrakennusmielessä sulavampi, oli paremmin muotoutunut, ilmavamman näköiset. Päivi oli kireä ja vähän kivisempi, joo, mutta se yleisluukki vaan oli... Varsinkin Honkasella oli, jos se olisi ollut alakerrasta kireä, se olisi ihan Euroopan taso ja sitten se fysiikka. Et se on hurja se tumman naisen geenit, kyllä sen näki, miten se lihas sieltä lähtee. Kyllä se, hei jumala, otta, että se irtosi ihan sitten selkä. Mutta kyllä mun mielestä heti, kun toi Nasim käveli, kun se käveli siihen, mä katsoin sitä selkää. Joo, jumalauta, mikä, niin kuin siis sitä semmoista niin kuin kolmeulotteisen lihan määrää. Onko sitä lihaa? Mä muistan paljon hänen puntaripaino oli. Se oli mun mielestä aivan tavallaan naurettava vähän. Sen mä vaan se on muistan. Lyhyt. Niin. Muistan, miten vittu sä voit painaa noin vähän? Vittu, kun se on enemmän lihaksia kilomäärässä varmaan kuin minussa. Mutta että, siis mä se selän semmoinen paksuus ja semmoinen niin kuin, nimenomaan se kolme ulotteisuus oli musta aivan vitun makee. Siellä oli kulmasoudettu vähän. Näytti vähän olevan noin trapeziukset tai kyllä. Auto oli se järeä selkä. Ja siis kaikki niin kuin, siis se poseeraukset oli helvetin hyvin mietitty ja mun mielestä osasi niin kuin, esittää sen niin kuin, kroppansa. Musta Kimmat kyllä kaikki poseerasi tosi, tosi hyvin. Joo, se oli ihan... Ehkä Didil oli vähän semmoinen, se, mä en nähnyt se kunnolla, mutta se mitä mä niin kuin, näin siitä ja mitä muistaakseni, sanokohan noin, oliko se tuossa... Siinä Kataja ja Halmon video oli vähän siitä, että et siellä lavalla kyllä siellä saa, niin kuin kannattaa hymyillä. Että ei kannata näyttää siltä, että vituttaa, koska sitä ei kukaan halua nähdä. Mutta sillä oli ihan vitun hyvä vapaa-ohjelu. Joo. Se oli hyvä. Se oli ehkä kisojen siistein vapaari. Se oli yksi parhaita. Se osasi tehdä hienosti ja naisellisesti liikkuu ja se oli todella hyvä vapaa-ohjelma. Terveisiä vaan sinne, että jatka samaa rataa, että alakerta kireeksi niin kova tulos tulee mistä tahansa kilpailussa tuolla fysiikalla. Ja mun mielestä siis niin kuin tavallaan tämä, että niin kuin, miksi Päivi ei ollut ykkönen tai miksi Pika, musta niin kuin, mun mielestä se on hyvä, että niin kuin niistä puhutaan ja että on ihmisillä on mielipiteitä. Ei sekään ole niin kuin välttämättä niin kuin lajille pelkästään hyväksi, että kaikesta oltaisiin niin kuin yhtä mieltä, että ei syntyisi niitä keskusteluja tuomaroinnista ja näin. Koska kuitenkin nyt varmaan niin kuin kuitenkin suuri osa paikalla oli, jos varmaan voi olla sitä mieltä, että tuomarointi oli niin kuin pääasiassa niin kuin silleen, että kaikki on niin kuin suurimmasta osasta niin kuin samaa mieltä, niin sittenhän ainahan pitää olla niitä semmoisia, miten sä näet. Ja sitten kun sä kuitenkin näet sen sieltä 10 metrin päästä vähän eri lailla, kuin miten se tuomari näkee sen siitä ihan lavan edestä. Mikä siinä oli pisteerot, muistatko sä yhtään? Siis mistä sarjasta? Naisten sarjasta. En muista. Koska tota, mulla ei ollut sekuntikaan epäilystä, kun mä sanoin, että 3-2-1. Joo, siis ei mullakaan. Mä niin kuin näin sen ihan samalla joo, tavalla tiesin, siitä, niin, ja mä näin vähän niin. Sit sivusta tosi, itse asiassa siitä on juontajan paikalla. Se, mikä mua niin kuin oikeastaan ainoa niin kuin paskanakki on tuossa juontamisessa, että siitä on todella huono katsoa kisoja. sä näet kaikki semmoisen niin mahdollisimman huonon kulman, kun sä näet ne vaan niin kuin siitä sivutta. No, leveäselkä takaa yleisölle, sä näet sen, niin se ei ole kiva näköinen sivulta. Niin, siis sanotaanko näin, että siinä niin kuin parissa tapauksessa oli kyllä aika ikävä, kun esimerkiksi heitettiin tuplat takaa. Ja joillakin, kun se... Niin kun se, on, se voi antaa rennoksen. Se voi antaa rennoksen, niin. Jotkuhan sitten antoi aika huolettomasti. Joo, se niin, se oli vähän semmoista, hui saatana. Mutta näin se menee. Se on niin kuin, niin, totta kai illusio. Onneksi kilpailut on tottunut siihen, kun sinne tuijottaa toisiaan siinä. Niin. Lainaapissa oleva kaveri, katso, kun toiset vetää naama punaisena tuplat takaa siinä. Ja sitä kyllä, se oli kyllä hauska niitä irvistelyä, hauska katsoa siinä, kun tehtiin takaposeja, ja siellä niin oli kyllä... Joo, kun ei tarvitse välittää. Joo. Muun muassa Kimmolle terveisiä, että oli kyllä aika sotsasuoni pullotti paikoitelle, ja muun muassa. Mutta niin, siis kyllähän nyt nähtiin sekin, että kyllä myöskin tämä naisten kisa, about näin kun me se tehtiin, on ihan validi ja paikkansa pitävä, ja sille on niin kuin tilausta ja tarvetta, ja veikkaisin, että varmasti ainakin niin kuin pari kolme heistä on ensi vuonnakin siellä, ja josko saataisiin pari uutta vielä lisää innostumaan. Joo, sama kaliberi, ja sitten kun nämä tytöt oli, niin ihan hyvä viesti naisten kehorakennukselle, että naisen ei tarvi olla kaikista isoin, eikä tarvi olla, eikä Päiviltä mitään pois. Se on mukava tyttö ja siis kovassa siis kunnossa. On ja kova duuni ja oli niin kuin varmaan yksi päivän kireimpiä niin kondiksi. Ei tässä nyt kyse siitä, että arvostellaan kilpailija, vaan mä itse arvostelen
sitä, mikä kehorakennus on hienoa, että minkä takia Phil Heath on voittanut vuosia, minkä takia Sean Rodenin voitti. Ei se ole massa ja kireys, vaan se on se yleinen presenssi, lihasten balanssi, niiden pyöreys, niiden koostumus, se lihastonus, mikä siellä on, se miten iho on, paljonko on tatuointeja, minkä värinen iho sulla on, niin jos se katsoo sen naisten kilpailu oikeasti objektiivisesti, niin kyllä se näkee, että se meni ihan vitun oikein. Että ykkönen ja kakkonen oli siinä ja siinä, että miten päin noin laittaisi, kumpikin on ihan saatanan kova. Että mulla se oli aika selvä se ykkönen. Kyllä mä jotenkin niin näin, että siinä oli nyt niin kova. Se oli vähän paremmassa kunnossa tämän asuun. Oli. Niin, se sillä se alakerralla se vei, mutta jos tämä Didi olisi ollut alakerrasta kirja, niin se olisi vienyt se heittämällä olisi täysin tuomaria. Se oli vähän pehmeä jotenkin. Jotenkin sit niin kuin, se on tosi tosi lahjakas, mutta taas nähdään geenit, mitä on tummaihoisen geenit, niin vittu ne on tehty tuohon lajiin. Se on totta. Ja voisin kuvitella, että kova mimmi juokseen pikajuoksu, jos lähtisi vetämään. Siellä varmaan lihassoluja on nopeita aika paljon. Nyt taas sitten toivotaan tietysti tästä, niin kun sit gimmat menee jatkossa niin kun kisaa enemmänkin ja käy tuolla kansainvälisissäkin kisoissa sitten katselemassa, että miltä siellä näyttää ja... Nyt. Kyllä, koska meidän naiset on kantanut enemmän mitaleja kunnon isosta kisosta. Krissi on maailmanmestari, Lehtosen Maija, Miss Olympia kolmonen. Isommat kilpailut on paukuteltu. Suski on maailmanmestari. Niin, ja oliko Aiku... itse asiassa viimeis fysiikin ensimmäisiä maailmanmestari? Eikö Aikkukin ole pro? On. Niin. Niin meidän naiset on paukuttanut tuot semmoisia järeimpiä mitaleja, niin kuin tällä niin amatööripuolellakin. Mutta niin kaiken kaikkiaan, niin kyllä tuossa niin kuin... Se, mikä ehdottomasti niin kuin koko niin kuin liiton puolesta, niin kyllä niin kuin aivan siis jotenkin se kiitollisuuden määrä vaan, mikä niin kuin, sitä on niin kuin vaikea jotenkin edes artikuloida, että kuinka hieno on ollut kaikki se tuki, mitä nämä kisat on saanut. Jos ajatellaan on niin kentältä, on tullut paljon, skenestä, miksi sitä voi sanoa yleisöltä, ihmisiltä. Et mä tiedän muutamia kilpailijoita, jotka... on maksanut pääsylipun, vaan sen takia, että ne haluaisi tukea toimintaa. Ne maksoi kilpailijan lisenssin, mutta sitten ne osti myöskin pääsylipun, koska ne halusi tukea sitä. Se on niin... niinku, tämä on ihan älytöntä. Niin. Ja sitten mä kuulin tässä vasta jälkeenpäin, mä niinku rupesin vituttaa, että mitä helvettiä, että täällä on hyvä, tiiotsä, että kun sä tuet meitä tarpeeksi, sä maksat sen lisenssi. Mutta siis, että tämä on niinku se meininki ollut. Ja sitä on niin kuin ollut jotenkin ainutlaatuisen hienoa niin kuin todistaa. Ja niin kuin totta kai mä oon puhunut tästä aikaisemminkin monesti, mutta kun se on kuitenkin, nyt kun se on oikeasti nähty, nyt se tapahtuma, ne kisat on ollut, se päivä oli, sitä porukkaa oli siellä, kaikki niin kuin meni niin kuin piti. Niin se on vaan jotenkin niin semmoinen suuri niin kuin helpotus ja semmoinen niin kuin hyvän olon tunne, mikä siitä on tullut. Et kuinka hienosti tavallaan kaikki tuli siihen. Me tehtiin tietysti niin kuin liittona kova duuni, sä jeesasit meitä ihan vitusti, sä teit helvetin kovan duunin siinä, kilpailijat, meillä oli paljon vapaaehtoisia jeesaamassa siellä, ja eihän noita tehdä niin kuin ilman yleisöä eikä niitä messuyhteistyökumppaneita ja kaikki. Se niin kuin kaikki tuli siinä niin kuin yhteen, ja mun mielestä niin kuin helvetin iso niin kuin myöskin respekti niille tahoille, jotka lähti sit myöskin tähän jo näihin ekoihin kisoihin, jo otti sieltä mainosta kankaata, otti messupaikan sieltä, niin kuin, no, mutta koska me tiedetään, me kuitenkin kaikki, jotka vähänkään näitä hommia seurataan, niin tiedetään, että se ei ole tällä hetkellä ihan niin yksinkertaista, että sä oot näillä messuilla ja sit sä oot seuraavaksi noilla messuilla. Se voi olla, että jos oot yksillä messuilla, sä et ole kohta toisella messuilla. No, mutta jos se on vaan raakaa peli, niin siitä niin kuin... Niin kuin voisi sanoa, että kiitti sulle rohkeudesta. jos katsot sitä taustan logomälliä, mikä siellä on, niin voiko se enempää olla True Hard Bodybuilding? Kyllä. Kun sä katsot, ketä siinä on. Kyllä. Bulssi, Bakkis, Meijeri, Powerfitti, PTV-kymi. Same Goal taisi niin, olla siellä. Same Goal, niin siellä on niin kuin siis kehorakennus niin kuin ikoneit sellaisenaan pienessä mittakaavassa, mitä siinä on. Mutta kyllä mun mielestä suurin niin kuin ennakko kädenojennus oli kyllä kilpailijan määrä, kun kuulet, että paljon niitä tulee. Et siitä tiesi, että ei tämä voi mennä vituiksi. Ei voikaan. Ja totta kai niin kuin tämmöiset yksinkertaiset asiat, että me koko ajan niin kuin tietysti niin kuin jaettiin sitä tietoa sitä mukaan, kun meillä oli.
kun meillä oli kilpailijat ilmoittautunut, niin me alettiin heti päivittää sitä listaa. Aina jos meillä oli jotain ilmoitettavaa, me koko ajan niin kuin meidän tiedottaminen perustui siihen, että me kerrotaan asioita. Mm-hmm. Ei niin kuin puhalleta niin sanotusti savua perseestämme, vaan jos meillä on jotain kerrottavaa, niin me kerrotaan se. Jos meillä on, että nyt, hei, nyt tiedetään, että meillä tulee joku tämmöinen juttu, me kerrotaan se. Meillä on uusia kilpailijoita taas ilmoittautunut, kerrotaan se. Ei semmoista, niin kuin, me, toi juttu ei missään vaiheessa perustunut mihinkään semmoiseen turhaan haippiin tai semmoiseen tyhjän puhumiseen, vaan niin sanotusti voisi olla niin kuin faktoihin. Niin kuin. No joo, ja tiedotuksesta ei ole aika pula ollut. Että niin. Konaalle terveisiä. Kyllä. Siinä myöskin joo. tosi niin kuin suuren duunin kyllä teki hän, ja varsinkin niin kuin sit tuossa, että otti sen Instagramin siihen kisaviikolle erittäin hyvin haltuun sitten, koska siinä vaiheessa mulla alkoi olla vähän niin kuin kanssa sormet loppuun, kun olisi pitänyt vielä varsinkin kisapäivänä, niin mä en olisi enää ehtinyt. Niin, ja vai ensi vuonna onnistut, eiköhän Kona voi hoitaa tuon jatkossakin. Että joo, sitten, joo, ja on hoitanutkin joo, nyt Instaessa nyt eteenpäin. Me ollaan sitten niin kuin molemmat sinne läpi. Joo, jopa vähän rauhoittelen kaveri jossakin vaiheessa, että ei tässä nyt ole hevosen selässä. No joo, mutta että, niin kuin sanottu, että niin kauan kuin on, aina kun puhutaan tästä, että mikä on liikaa tai liian vähän, niin mun mielestä niin kauan kuin on, kun se on sisältöä, kun se on jotain, niin kuin, että siellä ei vaan, se on eri asia, jos me postattaisiin 10 kertaa päivässä, että tiesitkö, että Suomen kehorakennusliitto on tosi kova liitto, niin kuka semmoista vittu jaksaisi, mutta jos me postaillaan kuvia, hei, täältä löytyy uusia kuvia kilpailijoista, hei, tässä on linkki vapareihin, hei, tässä on linkki vittu SM-kisojen Spotify-playlistiin, tässä on hei kuva nyt tästä kundista, kun se kisaa nyt tänä viikonloppuna tuolla, se on kaikki tietoa, se on kaikki niin kuin sisältöä. Eikä vaan semmoista niin kuin itse kehua. Joo, ja se pidettiin aika hyvin koko aika niin kuin kielen päällä tuo kilpailu. Että mitä pakko toista nyt itseään luonnollisesti on se niin kuin keskipiste tässä hommassa, niin näki sieltä, miten se herättää keskustelua. Kyllä. Ja se, että paljonko joku asia herättää keskustelua, on suoraan verrannut siihen, miten se ihmisiä kiinnostaa. Pois lukee, jos nyt jotakin negatiivista tapahtuu, joku jalka katkee tai rinta menee rikki, niin. Totta kai siitä tulee, mutta siis yleensä jos tuommoinen kilpailu herättää paljon puhetta, niin se tarkoittaa sitä, että se kiinnostaa oikeasti ihmisiä. Tämä aiheutti läpi koko syksyn. Tästä puhuttiin kuitenkin ilman, että se tarvi sitä, että ei olisi ollut 5 postausta Instasta ja sitten 1 kommentti, vaan se oli kommenttipostaus, kommentti, Instapostaus. Ja yleensä, kun ajatellaan yleensä kuitenkin, että ne keskustelut, jos ne oikein niin pakko toistaa, totta kai, siis sehän on niin kuin, selkeä niin keskittymä sille, että jos sä haluat tässä maassa jotain tietoa, mistä joutuisi, niin minne muualle, et sä mene minnekään muualle kuin pakkikselle sitä etsimään, niin kuitenkin yleensä aika usein ne topikit, jotka parhaiten elää, ja varsinkin jos puhutaan vaikka sieltä kilpailijapuolelta, niin kyllähän ne elää usein semmoisen negatiivisen keskustelun voimalla. Niin kun, et se on se negaaminen, mutta siis semmoinen niin kuin kritiikki, miksi sitä haluaa sanoa? Kritiikki, mielipiteet, mikäli. Ne niin kun, kyllä se semmoinen pikku vääntö on, mikä pitää niitä moni elossa, mutta yllättävän niin kun hyvin kyllä täytyy sanoa, että tämä niin kun, sitten taas tämä SM-kisaketju tai topikki pysyy elossa ilman juurikaan semmoista, niin kun, että se ei käynyt missään kohtaa semmoiseksi ikäväksi niin sanotusti. Toki siellä oli jotain näitä tämmöisiä kommentteja, että näinköhän pääsee äijät kuntoon ja näin, mutta semmoista vaan kuuluu asiaa. Se vaan ylläpitää sitä tavallaan niin kuin. Että jos joku ei ole sitä sen kirjoittanut, mä olisin varmaan käynyt itse sen kirjoittamaan, että saadaan vähän säpinää. Se oli joo, ja se ei myöskään nyt jälkeenpäin ole mennyt siihen, että ei ole. Tokihan kilpailijalla on omat ketjunsa ja omat, että se ei välttämättä kuulukaan. SM-kilpailujen ketjuihin lähtee nyt jokaista, niin kuin, että me videotkin postataan yleensä niin kuin kilpailijan omaan ketjuun, ja sitä kautta pidetään keskustelua jonkunnäköisessä ruodossa, mutta ei ole tullut semmoista ihan tarpeetonta, että semmoista maanantai-fiilistä niistä keskustelusta, mikä on tosi hyvä, että siitä jää hyvä fiilis, koska se on tärkeää nyt ensi vuotta silmällä pitää, että nyt pitää vaan tässä alkuvuosi ja muu, niin olla aktiivisia ylipäätänsä keksiä, että mitä tässä niin kun ihmiset antaa palautetta kuitenkin koko ajan, ja kiinnostavuus jos pysyy, niin se tarkoittaa vaan vitusti isompia kilpailuja ensi vuonna. 12 ihmistä
on jo kysynyt tässä vaiheessa, että koska voi ilmoittautua ensi vuoden kisoihin. Mutta koska se voi, 21.9. tähän ne on. 21. syyskuuta on, niin kyllä mä ilmoittaa, virallinen ilmoittautuminen aukeaa varmaan vasta sitten, niin kuin sanotaanko tuossa alkuvuodesta. Mm. Niin kuin nythän alkaisiko meillä se helmikuun alusta vai maaliskuun alusta. Mutta että jos toki siis mielellään niin kuin liiton puolesta, myöskin sen liiton sähköpostiosoitteeseen voi totta kai niin kuin kyllä mielellään kertoa, jos on, koska totta kai se on meillekin niin kuin hienoa kuulla, että jengi haluaa tulla kisoihin. Mutta että se niin kuin onko koskaan ollut tuommoista, että alle viikko SM-kisojen jälkeen, niin periaatteessa meillä olisi jo 12 kilpailijaa, vaan taisi jo julkista, että nämä on tulossa. Niin nämä rupeaa vetämään. Vuosilukukin on väärä nyt. Niin, että 2000, mutta joo, 21. päivä syyskuuta. Ja Kulttuuritalo. Kulttuuritalo edelleen. Totta kai tuossa oli heti niitä, että no nyt sitten vähän isompaa mestaa turvettiin. Mä sanoin saman tien, että fuck. Siis ei meidän porukasta, mutta siis ulkopuolelta. Joo. No nyt sitten vähän jotain isompaa hallia. Ikinä. Mä sanoin, että ei vitussakaan. Sitten vasta kun on 2-3 vuotta myyty loppuun, niin että jengi jonottaa 200 metriä. Niin. Sitten kun silloin on toinen 1500, ei kun 1200, mitä se kutsutaan, 1200. Sitten kun se on toinen 1200 ulos, niin sitten otetaan. Joo. Ei ole mitään. Ja ne, jotka tätä ymmärtää, niin Helsingissä. Ihan vitun kuolema. Mm. Sanotaanko, että nämä ei ole halpoin. Joo, niin, täällä ei ole tilaa. Se, mitä Kultsa maksaa sen pari päivää periaatteessa, niin kuin meilläkin perjantai-illasta ja lauantain päivän, niin sillä vuokraisi jonkun saatana Jyväskylätalon varmaan vittu viikoksi. Ja mä uskon, että logistisesti Helsinki on tosi hyvä paikka kilpailla, vaikka monet nyt hajoileekin liikenteeseen, mutta täällä myös pääsee julkisella. Mä uskon, että toi Kulttuuritalo on sillä helpompi kuin lähteä pitämään ne Tampereella tai jossakin, että et Helsinki on vaan Helsinki tänne. Tulee lentokone joka helvetin suunnasta ja usein. Kyllä se voi olla raaka fakta jo, että kyllä se aika kovilla perusteluilla mä lähtisin viemään sitä nyt niin kuin stadista pois. Joo, munkaan mielestä ei kannata, koska Kulttuuritalolla on oma semmoinen pieni historiansa, tai ei mikään pienikin, vaan historia kehonrakennukseen liitettynä. Eli paikka, jossa mä edes tiedä, mitä helvetti siellä muuta järjestetään. Kaikki ei ole hajuakaan. No mä oonkaan itse asiassa katsoa Cage-tapahtumia, että kyllä siellä niinku turpaakin lyödään. Itse asiassa just viikkoa ennen meitä lyötiin turpaa ja nyt oli sitten liha. Millä ne Cagein sinne saa sinne pistetty? Se rakennetaan siihen permannon, missä on siis ne permantopenkit. Okay. Niin se, ne rakennetaan siihen. Oh, okay. Siinä on se häkki ja sitten se lava on niinku se, mistä tulee sisälle nuo ottelijat. Et siinä on periaatteessa siinä häkin ympärillä on niinku tommosia noit, mihin myydään näitä dinnerilippuja, vitun kalliita. Ja periaatteessa niinku ikään kuin ostettavia lippuja on vaan se niinku auditoriokatsomo siitä. Niin, no, mitä täällä Helsingissä on mahdollista, ne on Finlandia-talo sitten musiikkitalo puolelle mennään, että ne on ainoat, mihin tässä enää isompaa väkimäärää vetäisi, mutta vetääkö se Finlandia-talon salikaan niin kuin sitten enempää kuin Kultsa? Se oli kerran siellä. Siellä kerran, se oli se 2001. Vittu, se on hyvä äänentoisto, sitten akustiikka. Vittu, se on sitten semmoinen paikka, että niinku perkele, kun se on niinku, oli silloin kerran oli siellä, se oli vain joku karsinta, Helsingin karsinta tai SM-kilpailu, koska Lahdessa oli oliko se niin, että Turku oli säpissä ja sen takia oli Turunkin, se oli Tampere, täällä Helsingissä. Ei, koska siinä on joku se, että kun siellä Lahdessa oli joku remontti tai joku, että se oli niin kuin sitten se oli vuoden täällä, joo. Joo, ja sitten se ja se oli silloin, kun ensimmäisen kerran oli bikini, oli ikään kuin näytöslajina. Ja mä muistan, kun nämä bikini-gimmat tuli lavalle ja yleisöstä kuului niinku buuauksia ja semmoisia nauruja, semmoisia, mitä vittua on. Ja siitä hypättiin se reilu puoli vuotta seuraavaan kevääseen, kun nämä bikinisarjat oli ihan täynnä ja se oli ihan niinku, sieltä niinku, että se laji löi itsensä siinä ajassa läpi. Mä muistan sen, kun mä olin silleen, että oikeasti, että ensinnäkin, että okei, että mä mietin, mitä vittua tää on, mutta kyllä myöskin mietin, että mitä jengi kehtaa? Vittu, noi on tuolla. Noi kuitenkin on tuolla. Että olkaa nyt vittu, jos teitä kiinnosta, niin menkää pois. Tiedätkö se, mikä on tosi mielenkiintoinen juttu, kun mä nyt tein SM-kisoja varten, siirsin gallerian monien viikkojen työn jälkeen, siirsin tuonne uuteen alustaan foorumin puolelle, niin mä jouduin uppaamaan luonnollisesti kaikki kilpailut uudestaan. Mä näin jokaisen, ei kehorakennus niinkään, kehorakennus on semmoinen, että vuosi sitten, jumalauta mikä lainappi, mä katsoin, vittu,
mitä vittu, täällä on Vilposet ja kumppanit, vittu, Huoponen ja Vilposet, mä katsoin, että vittu, mitä lainappeja siellä on. Siinä ei ole mitään, mutta Pikinis näki alusta asti, miten se kehittyi. Mm. Mähän skippasin ensimmäistä varmaan monta kilpailua, koska mä en, ennen kuin ne reenaa edes ja diettaa, niin mä en kuvaa. Mutta sieltä näki, että tota, oli se hurjaa, että olihan ne huonossa kunnossa. Ei sitten pääse mihinkään. Siitä mennään nyt, mä katsoin, kun joka vuosi parani, alkoi tulee enemmän silikonitissejä, alkoi tulee parempi perseitä. Ja sitten se oli hauska katsoa bodyfitnessä, kun siellä oli semmosia pirpalinoja lavalla, josta 5 on nyt ammattilaisia. Ne oli lineupissa top 6. Katoin vaan, että ammattilainen, joo, lopettanut ammattilainen. Niitä tyttöjä, jotka seisoi siellä lavalla, mitä kuvattiin joskus helvetti 10 vuotta sitten, niin mä katsoin, että nämä on kaikki ammattilaisia nykyään, että on ne pitkälle tytöt päässyt siitä. Näki sen kehityksen niin kuin bodyfitnessi, miten ne parani koko aika. Niin. Mutta siellä on ollut oma aikansa bodyfitnessi, ne oli mun mielestä parempia. Joo, sanotaanko, että siinä on, ei ole ehkä ei tullut taas silleen ehkä ihan samalla tavalla seurattua, ehkä ihan nyt just pari viime vuoteen, mutta munkin mielestä niin kuin semmoinen tietynlainen huippu oli ehkä joku semmoinen, joo, se on mennyt. Semmoinen sanotaanko 8-4 vuotta sitten, niin kuin, siellä oli tosi kovia. Jotenkin. Se oli joo, se näki, että siellä oli niin kuin hurjan lahjakkaita niin kuin sorsat ja kumppanit, jotka siinä niin kuin oli tosi kovia niin lihaspyöräyttä. Just joku niin. Levano, joka Levano, joo, oli, joo, sekin oli siellä, sit siellä ketä kaikki no, niin, se Levano, niin, koska sitä, eihän sitäkään, sitä ole, mutta tosiaankin on muutama vuosi, kun se sen korttisen nappasi, pari, kolme. No, on se joo, mähän kuvasin studio sinne viime kisoja. Ja tota, on se aika massiivinen nykyään. Se on vähän turvannut. On. Joo. Mutta tota, ja podauksessa näki tietenkin näki vuosien varrelta niitä, mutta olihan siellä hurjia lainappeja, kun siellä katsoi niitä jätkiä, että herran jumala, täällä on seissut tämä sama aikaa. Mikä Niinpä. Vittu tämä tämmöinen kisa on ollut? Et kaipaa ehkä vielä niitä semmoisia, että tulisi joskus näitä niin kuin tämmöisiä superlainappeja. Niitä ei kyllä kovin montaa Suomen historiassa ole, mutta niitä on tullut. Niitä on aikana. Muutamia ollut, mutta mä luulen, että tässä nyt käydään vähän semmoista tietynlaista niin kuin sukupolven vaihdosta nyt pikkusen läpi tässä tällä niin hetkellä. Niin kestää, raskassa ainakin täytyy. Mä veikkaan, että se on niin kuin 2-3 vuotta, niin siellä on tämä niin sanottu uusi kaarti syntyy, ja tulee siitä porukasta tulee näitä superlainappeja. No sieltä on pudonnut kaiken näköisiä, mitä Koskisen Nikot ja kumppanit, mitkä on seissyt siellä lavalla niin kuin sillä lailla. Koskisen Nikokin tavallaan semmoinen, ai että kuinka niin kuin paljon jäänyt siinä tietyllä tavalla semmoista lunastamatta. Oli hurjan näköinen kaveri, mä muistan. Se oli just, musta kisas just silloin, kun ne oli Finlandia tällä. Muistan silloin Koskinenkin oli kilpailija, oli silloin muistaakseni 3. Se oli, mutta siellä oli kaiken näköisyys. Jotenkin Sami Jääskeläisen samaan aikaan käyhty lavalla, Jääskeläinen. Siellä oli Koutajoki seisoi siellä. Kaiken näköistä ihmet, niin kuin jumalauta, niin kuin Pirinenkin oli siellä lavalla välillä. No, muistan just paluuta. Että. Jääskeläinen monta kisaa sekin veti. Niin kuin, ei. Vittu se oli kova. Se oli aivan vittu. Ihan jäätävä. Samille terveisiä, siis niin kuin Morris ihan yksi kovimpia raskansarjan kehorakentajia, ja ei ole pitkä eikä hirveän painava, mutta vittu mikä malli ja mikä lihakset. Herra jumala, siinä oli niinku kilpailija, se nyt päätti lopettaa aikoja sitten, eikä sano, että eihän mihinkä veteraaneihin lähde. Siellähän Sami istuu tuomaristossa nytten, ja liiton hallituksessa, että edelleenkin niinku touhusi tiukasti mukana. Joo. Tiukasti mukana. Mutta ensi vuonna on siis uudestaan vuosi vähän vajaa, käydään läpi tässä nyt ja sitten tota entistä tota toivottavasti enemmän kilpailuja ja entistä enemmän yleisöä ja entistä hienommat kilpailut. Ja mä uskon, että ensi vuonna varmasti niin kuin nähdään vielä kovempi, siis kilpailijamäärä tulee varmaan olemaan, uskon, että se tulee ensi vuonna kova ja jotenkin mun on sen kutina nyt, että ensi vuonna me nähdään vielä niin kuin tasokkaampi niin kuin kilpailu. Jotenkin semmoinen tietysti, että tuossa nyt oli aika paljon semmoisia junnuja, joilla jäi vähän niin kuin hampaan koloon sille hyvällä tavalla. Ja mä veikkaan, että aika moni, joka kilpaili tänä vuonna, niin vetää heti ensi vuonna uudestaan. No, ainakin tämä nyt toimi käyntikorttina muille, että toi kilpailu on täysin legitti SM-kilpailu. Että ei jos jollakin sitä oli mitään niin, epäilystä, joo, niin se on niin, nyt ollut joo, aika selvä että, homma. Että tämä on se titteli, mikä halutaan on SM-kilpailuista nyt Suomen mielestä tullut. Se on se titteli, ja kun se titteli takaisin nousi omaan arvoonsa, että sitä ei kukaan paina alas fitness-tyttöjen alle, tai menkää te podarit sinne sivummalle, että voidaan tytöt nostaa tähän, niin
tämä on kulma nyt on pois kokonaan tästä, niin ehkä ne podarit saa sen arvostuksen, mitä mun mielestä kehorakentaja sillä uhrauksella tarvii. Ja se on nimenomaan ollut se, niin kuin tämä sanonutkin, niin sehän on ollut nimenomaan se meidänkin niin kuin koko lähtöajatus. Että tuodaan se niin kuin respect takaisin siihen lajiin, mistä tämä kaikki on lähtenyt. Ilman kehorakennusta ei ole mitään. Ilman kehorakennusta ei ole sitä niin kuin bikini tai body fitness tai shortsia tai klassikkiä tai mitään. Joo, mä just katsoin YouTubesta jonkun Jorma Rädyn vanhan haastattelun, missä se tai nainen kysyi, että miten sitä sitten arvostellaan tätä lajia, kun ei ole mitään mittanauhaa eikä kelloa. Jorma Räty sanoi vaan tosi niin kuin semmoisella koulukielellä, se selitti, että tässä harjoitetaan pitkiä selkälihaksia, joka on latinaksi latinaksi dorsi. Kehonrakennuksessa arvioidaan yleinen bla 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 bla. Ja vittu, se oli niin hauska, että podausta sitä ittenänsä, mitä se oli silloin, niin se on ollut niin kauan voimissa. Sen jälkeen on tullut kaiken näköistä lajia, millä koitetaan häivyttää sitä kehonrakennuksen ydintä niin kuin pois, että tuodaan klassikkia, tuodaan klassik fysiikkaa, tuodaan siihen ja sitten on niin kuin jumalauta kaiken näköistä lajisia, ettei vaan tarvitsisi olla se podari. Niin, mutta sä et ikinä tavallaan kuitenkin niin kuin aina se on se tietty semmoinen niin sanottu se ydin, mikä oli se laji mikä tahansa, niin sillä on aina sen tietty niin kuin ydin kannattajakunta ja sellaiset ihmiset, jotka dikkaa sitä touhua, oli se muotia tai ei. Sama niin kuin bodauksessa. Ainahan kehonrakennuskisoja on käyty katsomassa, oli se niin sanotusti muotia, mainstreamia tai ei. Siellä on aina se tietty jengi. Ja se on aika iso jengi. Ja se rupeat ikään kuin sen jengin päälle kusemaan. Ja sillä, että sä yrität saada sinne jotain niin kuin saatana espoolaisia perheenäitejä. Ei mitään espoolaisia perheenäitejä vastaan sinänsä, mutta siis tiedät, mitä tarkoitan. Sen yritetään saada semmoista niin kuin mainstream-jengiä, joka ei tajua tuosta lajista lähtökohtaisesti mitään, niin sä pilaat kaiken. No joo, kun sä teet sen jutun niin, että se lajin fani dikkaa siitä, niin kyllä se sitten niin kuin pikkuhiljaa se kasvaa se juttu ja se löytää sen niin kuin oikean yleisönsä ja tarvittavan yleisönsä. Ei tässä vittu mitään miljoonia ole tekemässä. Ei me olla vittu täyttämässä mitään saatana jäähalleja tai messukeskuksia. Me halutaan se kultsa on meille hyvä paikka, me saatiin se nyt about täyteen. Kaikilla oli vitun kivaa. Mitä niin kuin enempää voi pyytää? No ei. Niin kauan kuin tehdään lajin ehdolla niin sitä hommaa, eikä niin, että miten me saataisiin mahdollisimman paljon lisenssimaksuja tai punnitusmaksuja tai huoltajamaksuja tai miten me saataisiin myytyä nyt tätä Protanin väriä, ettei kukaan muunsa käyttää toista. Että se menee semmoisiksi perseilyksi, mitä se on mennyt. Ja se perseily vie ideaa siltä ja arvostusta siltä urheilijalta tosi paljon. Että urheilija ei enää viime vuosina tuppaa, että se on ollut semmoinen roska, joka lakastaan sinne takahuoneeseen. Pysykää te podarit siellä. Se on vähän se on tavallaan samanlainen niin kuin NS-hölmö kuin maksava asiakas. Niin kilpailija, vaikka kilpailijahan pitäisi olla nimenomaan se tähti. Ei se ole ollut vuosikausia enää, että se on tehty. Niin kallista on kilpailu ollut tässä viime vuosina, että kilpailija on ollut kattoakin. Joo, eikä tässä nyt halua haukkua mitään, mutta sitä, että kehorakennus saa sen arvostuksen, mitä se tarvitsee. Se laji on kuitenkin tosi raju ja raaka, tosi kallis keholle ja kaikin puolin se on syö sosiaalisia suhteita ja kaikkea. Se panostus siihen on aivan eri tasolla kuin se on monessa muussa urheilulajissa, ottaen huomioon kaiken, mitä se vaatii. Niin mun mielestä ne arvostus pitäisi olla korkeampi se, että te olette 2 minuuttia lavalla tuossa bikini ja Velnsin välissä ja painukasin vittuun täältä. Ja maksakaa muuten sisään sitten messulle ittenne, koska ette te tänne ilmaiseksi pääse. Ja toki kuitenkin niin kuin edelleenkin silti se bodykisot on aina vetänyt sitä porukkaa kaikkein eniten. Mutta vielä tavallaan sieltä tähän loppuun ehkä niin kuin se, että yksi semmoinen, kun puhuttiin tästä, että minkälaista keskustelua ja palautetta ja bla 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 on tullut. Ja tämä ei liity suoraan sanottuna esimerkiksi Suomen kehorakennusliittoon, mutta näissä muihin liittoihin liittyvissä keskusteluissa esimerkiksi. Käydään vähän tämmöistä. Siellä niin kuin tuntuu, että jotkut ihmiset tulkitsee, että tässä olisi joku niin kuin vastakkainasettelu esimerkiksi Suomen kehorakennusliiton ja joidenkin muiden toimijoiden kanssa. Ei ole. Katso, siis jos nyt mietitään, eihän me liittona, yksityishenkilöinä, kukaan liiton edustaja, ei meillä ole annettu mitään negatiivisia lausuntoja, ei meillä ole mitään pahaa sanottavaa kenestäkään muusta. Totta kai mä ymmärrän, jos ihmiset kritisoi
toisia toimijoita ja niiden tekemisiä, ja mä ymmärrän, jos ne kritisoivat meitäkin. Kaikkea niin kuin saa ja pitää kritisoida, mutta et, se on silloin niiden ihmisten mielipiteitä, se ei liity meihin mitenkään. Jos joku on sitä mieltä, että SKL:n kisat oli vitun hyvät ja nämä toiset kisat oli ihan vitun paskat, ei se ole niin kuin semmoinen Suomen kehonrakennusliiton viesti, vaan se on sen ihmisen näkemys ja sillä on oikeus siihen näkemykseensä. Niin kuin, mutta et, muistakaa, niin kuin, tavallaan sen, se on niin kuin vaan semmoinen, mitä mä haluan jotenkin niin kuin korostaa, että me ei riidellä. Meillä ei ole esimerkiksi, jos ajatellaan PCA:ta, niin siis meillä on oikein niin kuin hyvät. Mulla on henkilökohtaisesti niin kuin Timpan kanssa, joka on sitottu PCA-touhun, meillä on tosi hyvissä väleissä. Ei ole mitään semmoista. Ja niin kuin tavallaan koko sen ajan samaan aikaan, kun Timppa on touhunut omaa juttuja, meidän omaa juttuja, meillä on koko ajan niin kuin käyty keskusteluja ja niin kuin puhuttu, että no mikäs teillä on meininki, mikäs meillä on meininki. Hyvin semmoista niin kuin avointa niin kuin dialogia koko ajan. Ei ole mitään. Ei ole niinku mitään vääntöä. Mutta siis että tärkeintä on vaan se, että ja mä luulen, että se on se just ollut tavallaan tämänkin kisan onnistumisen avain on se, että me vaan tehtiin tämä. Oma juttua niin. Ja ensi vuonna sama homma, oma juttua. Ja Pakkis on mukana, niin kuin on luvannutkin, niin ei ole häipynyt minnekään, että kaikki mitä apu tarvitte, että median puolella, niin pyytäkää. Me järjestetään sieltä sitten kaikki matskut ja ihmiset, te pääsitte katsomaan nyt ne kisakuvat sieltä galleriasta vapaasti. Löytyy myös Podausliiton sivuilta kehonrakennusliitto.fi, sieltä on suorat linkit sitten jaoteltuna yleinen naiset ja mastersit ja videotkin vielä. Niin kaikki löytyy ja pysyy, niin menkää katsomaan ja levittäkää sitä tietoa näistä kisoista edelleen, vaikka tämä onkin nyt vähän jo, ollaan jo vähän miettimässä seuraavia kilpailuja ihmiset, mutta levittäkää, jakakaa ja puhukaa näistä kilpailusta aina, koska Podaus tarvitsee sen huomion, mitä se ansaitsee aina ja ikuisesti.